Mikkelissä avattiin uusi tiedekeskus, Sodan ja rauhan keskus Muisti, kesällä 2021. Sodan ja rauhan keskus Muisti käsittelee ajankohtaisia teemoja sodasta ja rauhasta. Etenkin näinä aikoina on hyvä muistaa ja ymmärtää, mitä sodan todellisuus on ja miksi rauha on arvokasta. Sodan ja rauhan keskus Muisti kertoo sodasta edistääkseen rauhaa. Meidän näyttelyssä käsitellään sodan ja rauhan teemoja ihmislähtöisestä näkökulmasta. Miten sota vaikuttaa ihmiseen ja yhteiskuntaan? Meidän näyttelyissä käytetään paljon vuorovaikutteista teknologiaa. Ihminen pääsee osaksi näyttelykokemusta teknologian avulla. Tervetuloa Mikkeliin, Sodan ja rauhan keskus Muistiin.